Pappahan se tässä taas. Heinäkuun 1. päivä. Heinäkuu. Aurinkoista vielä tällä hetkellä. Tässä istun ja rupattelen asioista, jotka ovat olleet mielessä. Ne eivät ole kovinkaan iloisia asioita, mutta joudun niistä puhumaan, koska Herra on nostanut ne mun mieleeni ja sen tähden niistä puhun. Jesajan luku 66. Ja jae 22-24. Niin kuin uudet taivaat ja uusi maa, jota minä teen, niin pysyvät teidän siemenenne ja teidän niinimenne. Joka kuukausi uuden kuun päivänä, joka viikon sapattina, kaikki ihmiset tulevat ja kummartuvat minun eteeni, sanoo Herra. He lähtevät ulos katselemaan niiden luopuneiden ruumiita. Niiden mato ei kuole eikä niiden tuli sammu. He ovat kauhistukseksi kaikelle lihalle. Aika rankka sanoma. Puhutaan Herran kunnia ilmestyy. Uusi taivas, uusi maa. Siinä yhteydessä otetaan esiin niiden asia, jotka ovat luopuneet Herrasta. Katselevat niiden ruumiita, joiden mato ei kuole eikä tuli sammu. He ovat kauhistukseksi. Tai myös, niin kuin toisessa käännöksessä sanotaan, muistutukseksi kaikelle lihalle, mitä tulee tapahtumaan. Onko se vaan tämä profetia? Mutta se on osa myös Jeesuksen puhetta. Kun Jeesus puhuu ja varoittaa vietellyksestä, siinä hän 3 kertaa lainaa tätä samaa Raamatun kohtaa, Jesaja 66 ja 24. Missä heidän matonsa ei kuole eikä tuli sammu. Tämä on jakeessa 4.4 ja sitten 4.6. Missä heidän matonsa ei kuole eikä tuli sammu. 4.8. Missä heidän matonsa ei kuole eikä tuli sammu. Jokainen ihminen suolataan tulella. Suola on hyvä, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se sitten maustetaan? Sitä ei saa enää maustettua millään. Toisessa Raamatun kohdassa sanotaan, että se ei kelpaa enää mihinkään kuin maahan heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Mikä näkyy aika selkeästi tänä päivänä. Ja minkä takia tämä asia on noussut minulle niin voimakkaasti mieleen. Jos me menetämme uskomme, jos me menetämme tunnustuksemme, niin meille käy juuri niin kuin Jeesus sanoi. Se ei kelpaa enää mihinkään muu kuin maahan heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Niinhän tänä päivänä tapahtuu. Ihmiset pilkkaavat Jumalaa
uskoa, uskon elämään, uskovaisia. Sitä heilutetaan kapinalippuja, ollaan kapinassa Jumalaa vastaan. Aivan presidenttiä myöten. Hän nosti kapinalipun presidentin linnan ja kesäasuntonsa lipputankoon. Enempää ajattelematta, mitä se todellisuudessa merkitsee. Tai marssitaan ridekulkuessa samaan aikaan saatanan synagogan ja evankelis-luterilaisen kirkon kanssa. Se ei merkitse ihmisille mitään. Todellisuus on paljon karmeampaa. Ja se näkyy näissä Raamatun kohdissa, mitä luin. Jeesus tässä viimeisessä Raamatun kohdassa, josta luin, varoittaa siitä, että jos silmäsi viettelee sinua, parempi, että repäiset sen pois. Menet silmäpuolena taivaaseen, kun taas molemmat silmät tallella joudut kadotukseen. Tai jos sinun kätesi viettelee sinua. Parempi, että hakkaat sen pois. Menet käsi puolena sisälle taivaaseen tai molemmat kädet tallella kadotukseen. Nuoruudessa tunnen yhden nuoren miehen, joka oli alkoholisti, yritti päästä irti taipumuksestaan, mutta ei päässyt siitä millään. Hän otti ihan todesta sen. Hän yritti lyödä kätensä poikki, koska hän tiesi, että hän ei pysty taistelemaan sitä miettiä vastaan, vaan se aina kerta toisensa jälkeen voitti. Tässä istun lähellä asuntovaunua, joka paloi. Siinä on runko jäljellä enää. Yhdessä hetkessä elämä muuttuu. Mennyt elämä katoaa hetkessä. Siinä on todisteena tuo asuntovaunun rauta tuossa vieressä. Pelkkä metallirunko, joka sekin on vääntynyt. Kun meillä kaikki menee hyvin, kyllä silloin kelpaa raksutella henkseleitä ja olla niin polleita. Jos menee tarpeeksi hyvin, niin unohdetaan jopa Jumala. Pidetään kaikkea itsestäänselvyytenä, vaikka niin ei todellisuudessa ole. Siitä muistuttaa tuo asuntovaunun alusta tuossa. Siitä muistuttaa uutisissa nähdyt maanjäristyksen jäljet, tiilikasuja, ihmiset niiden raunioissa. Hetkessä muuttuu kaikki. Tämä elämä ei ole itsestäänselvyys, että tässä eletään ikuisesti. Napsaus vaan ja kaikki on ohi. Sen jälkeen seisotaan tuomiolla. Raamattuhan sanoo, että niin on määrätty. Että ihminen on kerran kuoltava, mutta sen jälkeen tulee tuomio. Seisomme tuomarin edessä
joka on vanhurskas tuomari, joka tuomitsee vanhurskaudessa. Niin Raamattu sanoo. Sen tuomari edessä ei valehtelu auta, ei selittely auta, koska hän tuntee meidän koko elämämme. Aina ensimmäisestä hetkestä viimeiseen hetkeen asti. Kaikki on hänen edessään avointa ja paljastettua. Ei mitään selittelyä. Tulee tuomio. Siitä tuomiosta ei pysty enää valittamaan minnekään, koska tämä korkein tuomioistuin, mitä olla voi. Ja se tuomio on ikuinen. Viime päivinä olen lukenut, kuinka yritetään selittää helvetin olemassaoloa olemattomaksi. Yritetään selittää sitä, että no eihän se nyt ikuinen ole. Mutta Raamattu sanoo niin. Kohdassa, jonka luin, siinähän sanotaan, että mato ei kuole eikä tuli sammu. Se on ikuinen kadotus, jossa on tuska ja hammasten kiristys. Niinhän Jeesus sanoo Raamatussa. Sen tähden Jeesus ottaa sen esiin niin monta kertaa, koska se on todellisuutta, se tulee tapahtumaan. Se on todellisuutta ja se voidaan elämän aikana välttää. Sen tähden tätä puhun. Haluan varoittaa sinua, joka tätä katselet ja kuuntelet. Tällä hetkellä ehkä kaikki on hyvin, mutta sinulla on mahdollisuus vaikuttaa siihen, missä sinä vietät iäisyytesi. Raamatussa kysytään, että mitä minun pitää tehdä. Vastaus on, usko evankeliumiin ja tee parannus. No mikä se parannus on? Se tarkoittaa kääntymistä. Luonnostaan me kuljetaan selkä Jumalaan päin, koska meidän luontomme on langennut luonto. Tämä liha on langennut ja luontaisesti kulkee Jumalasta poispäin. Mutta pitää kääntyä Jumalan puoleen. Siitä olen monta kertaa puhunutkin siitä. Ja viime videolla puhuin tuhlaajan pojasta, joka siellä sikakaukaloilla meni itsensä, niin Raamattu sanoo. Hän mietti mielessään, että minä palaan takaisin ihan isän luokse. Hän kääntyi takaisin päin, kohti kotia. Se on selkeä esimerkki kääntymyksestä. Ja niin kuin Jeesuksen vertauksissa on montakin merkitystä, tässä on yksi osa niistä sen merkityksestä. Kuvaa ihmistä sellaisena, joka tuhlaa elämänsä tämän maailman rienoissa ja nautinnoissa miettimättä mitään. Mikä se perintö on, jonka poika sai? Se on se elämä, jonka Jumala on antanut meille, koska elämä on lahja. Se ei ole itsestäänselvyys, vaan lahja, jonka Jumala on antanut meille, jokaiselle.
Jokaisen elämällä on tarkoitus. Mikä se tarkoitus on? Tarkoitus on löytää Jumala ja Jeesus elämään ja alkaa toteuttamaan sitä suunnitelmaa, jonka Jeesus aikojen alussa suunnitellut jokaisen ihmisen kohdalle. Se on se tarkoitus. Ja monta kertaa me tuhlataan elämä jonnin joutavissa asioissa kapinoimalla Jumalaa vastaan. Niin kuin Raamatussa sanotaan, irrotetaan kaahleet. Ollaan sitä mieltä, että se suunnitelma on kahle. Vaikka se ei sitä olekaan, vaan se on suuri siunaus jokaisen elämässä. Sen olen kokenut. Olen antanut elämäni Jeesukselle. Palvelen häntä. Tämä videokin on hänen palvelemistaan. Sanon ja puhun sen, jonka Jumala on minun suuhuni antanut. Haluan kirkastaa tälläkin videolla Jeesusta Kristusta, joka on minun Herrani ja minun Jumalani. Sen tähden tässä metsässä olen tänään. Kääntymällä, uskomalla evankeliumia, tekemällä parannus. Se on se ohje sinulle, joka kuuntelet ja katselet tätä. Sinulle, joka et vielä tänä päivänä tunne Jeesusta. Tänä päivänä sinä voit tehdä sen, missä sinä oletkin. Ja voit tulla rukouksessa Jeesuksen eteen, pyytää anteeksi syntejäsi. Yksikään meistä ei ole synnitön. Tarvitsemme Jeesuksen verta puhdistukseen. Mutta se on jo suoritettu Golgatan keskimmäisellä ristillä. Sen tähden Jeesus kärsi sen rangaistuksen, joka olisi meille kuulunut. Sinä voit ottaa Jeesuksen vastaan, tunnustaa syntisi, pyytää niitä anteeksi, pyytää Jeesusta sydämeesi. Raamattu kertoo, että hän ei heitä ketään, ei yhtäkään pois, joka hänen luokseen tulee, vaan hän ottaa kaikki vastaan ja antaa kaikille voiman tulla Jumalan lapseksi. Johannes 3:16 sanoo, niin on Jumala maailmaa rakastanut, antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ei yksikään. Siihen sisältyy jokainen sinä, joka tänä päivänä olet rukoillut Jeesusta sydämeesi. Se toteutuu sinun elämässäsi tänään. Hän ottaa sinut vastaan, antaa sinulle uuden elämän. Sä saat olla Jumalan lapsi ja olet menossa siihen toiseen suuntaan. Ei siihen suuntaan, mistä tässä luin alussa, vaan iankaikkiseen elämään taivaan valtakunnassa, Jumalan yhteydessä, kokemaan valtava siunaus omassa elämässäsi, uuteen Jerusalemiin, uuteen maailmaan. Senpä tähden tätä kertoilen sinulle tässä. Ole siunattu kuulijani. Herra Jeesus, anna ymmärrys kaikille vastaanottaa sinut pelastajana ja auttajana omaan elämään. Sitä varten minä tässä olen. Siunaa tämä puhe. Auta, että se leviää niiden korviin, jotka sitä tarvitsevat.
Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen, aamen, aamen.